Hei! Tervetuloa SEV Eurodrive Oyn showroomiin, joka sijaitsee tässä Hollolan huoltokeskuksen kanssa samassa rakennuksessa. Mä oon Juha Korhola, SEV Eurodrive Oyn toimitusjohtaja. Täällä showroomissa meillä on esillä innovatiiviset tuotteet, palvelut, ratkaisut. Meillä on täällä käytännössä messut 5 päivää viikossa. Tervetuloa! Täällä showroomissa asiantuntijamme esittelevät sinulle käyttötekniikan digitalisaation, koneautomaation, mekaanisen voimansiirron ja online-kunnonvalvonnan ratkaisut ja tuoteuutuudet. Vierailun yhteydessä esittelemme mielellämme myös huoltokeskuksen ja kokoonpanotehtaamme toimintaa. Tarjoamme sinulle myös maittavan lounaan henkilöstöravintolan Lämäri Sevissä vierailun päätteeksi. Meidän yrityksen DNA on tässä. Sen takia me on tuotu esille tänne showroomiin yksi ensimmäisiä toimitettuja vaihdemoottoreita. Me ollaan asiakkaan paikallinen yhteistyökumppani. Meillä on 24/7 toimituskyky ja se on todella tärkeää meidän asiakkaille. Mutta me ei olla pelkästään vaihdemoottoritoimittaja, me ollaan paljon muutakin ja se me on tuotu esiin täällä showroomissa. Movise taajuusmuuttajalle saavutetaan markkinoiden helpoin käyttöönotto, yhden kaapelin liitinteknologialla sähkärivapaa asennus sekä integroiduilla muistimoduleilla läppärivapaa kunnossapito. Meidän Hollolan kokoonpanosta löytyy nyt myös servovaihdemoottorit. Tämä yhden kaapelin teknologia mahdollistaa sisäänrakennetun kunnonvalvonnan, jolla taas maksimoidaan laitteiston käytettävyys. Oikosulkumoottoreihin integroitu liitinteknologia tekee asennuksesta ja kunnossapidosta yhtä helppoa kuin lampun vaihto. Tässä kädenväännössä IE5 hyötysuhdeluokan moottori voittaa perinteisen ratkaisun sekä momentissa, nopeudessa että hyötysuhteessa. Kun tarvitaan pieneen tilaan paljon vääntöä, planeettavaihdesarjamme on siihen paikkaan oikea ratkaisu. Usealle eri toimialalle tarjoamme kattavat paketit moottoreita, teollisuusvaihteita sekä myös hammaskehät. Tarjoamme huoltopalveluita kaikkiin elinkaaren vaiheisiin. Palveluitamme ovat muun muassa kenttähuollot, vaihdehuollot ja kunnonvalvonta. Kutsumme sinut tutustumaan showroomiin.